Uite, uite, de te secos. Așa. Hei, Janne, nyt tehdään silleen, sanot sieltä meisseli. Me ollaan täällä Jorilla. Oi vitun ollaan Jorilla. Näin on Marjas. Näin se tulee sieltä. Tuliko se? No täältä tulee. Moi. Nyt tätä hupeeraa. No niinkö? No joo. Eläpä nousta enää. Ei nosta nyt tätä sisään. Miksä sä enää haluaa lähteä sieltä? No kun mä tykkään ihan. Siis fresh air pois. No ei vittu uusi, näyttää. No sun pitää nostaa sitä ylös, onks sä aivan... Nosta! Tuo alta! No vittu! Leve! Leve! Kiinni nytte. Miksi se lähe siellä ennen? No koska tää on, se on niinkin teki silleen, se painaa sitä pultteja, että se pultti menee silleen. No opetta lohtakaa! Joo, joo! Nosta! Nore! Se lähtee, se lähtee. Vittu, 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 vittu. Brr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 r
Ei vaan kiirenne paskaa. Sinä vittu mitään kiire. Onko se kiire? Se on ihan vittu melkein irti sieltä. Onko se kiire? Mä sitä pyytää sitä niinku. Ei vaan niin se on se vastaamassa kiire. Voi itse vittu, että hyvältä. Tätä hyvältä. Kyllä. Se kiire. Se on vitun kiire. Sinä tulee ulos. Tähän tää on niinku irti. Ei sujaa tehdä. Ei oo tietenpä mulle. Mä en tulee vielä sinne. Kyllä vielä. Voi mennäkään se kiire. Kyllä. Veäpä. Ei se niin. Ui saatana! Ui vittu! Ui vittu! Mä menen täkkiä, että se on vitun! Ei saatana nyt! Nyt nopea toiminta! Nyt jossakin aika kovaa niinku tämmönen vääntö tolleen letkulle. Niin, vie sitä mä olen tämmönen. Eikö tohon niinku koneen alussa se paikassa nostais? Turpa kiinni! Ui vittu! Näyttää niinku ne nostaa vai? Koneessa, ottakaa iskarista kiinni! Koneita pitäis nostaa! Ei vittu, ei me muuten! Se pitäis olla jotain sinne koneen alussa. Haluan pidä pystysäätä! Jotain sinne koneen alussa. Hei, tässä tosiaan 77 lämpökäärä asennettuna. Eiks tää 86 tuon? Oo. On muuten, onko 86? Kyllä on tuo pittu. 86 tuota näet. Joo. Pieni reikä lohkossa ei hidasta. Joo, pittu musta. Oli vittu mä ajaksen. No teen. Fuck Italia. No nehän ne parhaat on. Ehkä mitä sitten? Se on vaan tämmöset lapsi. Hamaa maista päästä. Sitä ihan vittu seuraa. Hamaa maista päästä. Tää on ihan vittu seuraa. Keskeesti. Mut sun tuntuu, että pitää nyt siihen toiselta puolelta nostaa. Tää on ihan vittu. No niin, nostakaa nyt. Eikä aika perää vai? Joo, perää. Sitten kun tänne tähän liikaa. No, mistä kaski? Lastakaa. No en tiedä kyllä nyt, voi vitu. Kyllä. Ottaa vaan vittu, ota kumivasaraa ja paukata sinne. Kumivasaraa, ota kumivasaraa. Mä käsin siitä, että nyt kumivasara, no niin. Sitten kumivasara, niin siitä niin. Eipä muuten, eikä muuten vittu toi. On ne mikä asento siinä? Se on kiertetty vaan, että tää on jumma. No niin, tähän se on. Minkä vittu kiertetty? Siitä tässä on sinne saa jumma, sen kierteitä. Oi vittu. Ne kierteet on niissä, ei se varmaan saa akkamia. It's stuck, step sister. So you wanna drive this home, you might get very... This is very bad situation here. It might end in time. Pulpit ei oo liikkunut tuosta mihinkään. Oota, sitä pääsin saa tänne päin. Se on niinkö... No joo. Koneet. Vaikka nää sanoo, että... Teepa! Toi... Vitun paska. Nyt se on siellä. Pari tiukkaa. Ei se oo. Mut se äsken meni ihan vituusti. Se meni äsken. Ei oo ihan. Kyllä vittu tolleet aina. Fuck taliitin. Mutta me pitää saa nostettua. Joo, pientä tota... Kyllä mä varmasti paljon viljelillä. Tunteeni kuuminemista havaittavissa. Teikka ei vittu toi. Ei se oo. Ei mene sitten näistä. Näyttää aika haastavalta. No ei oikeestaan, me ollaan akselimiehiä. Niin täällä vaan. Toinen dataa. Tilanne päivitys. Kone oli koko ajan niinku kokonaan irti. Se oli niinku se yhden vittu paska siellä varaassa, että... No siis sehän oli ton jouluksen varaassa äsken koko kone, että... Se ei ollut vittu minkään. Tämä oli aika monen... Työmaa! Aika monen... Sitten mä lapsille sen kanssa. Joo, mutta se mä en tiedä näkyykö siinä mitään, kun... Perset! Mun, niin. Hei, me vetää vasaralla se vampu! Siis mistä läpi minkä kautta? Niin kuin tässä, mikä on tässä, tää se pitäis oli... mennä tän läpi ja sen jälkeen tän läpi. Tää tässä osu äsken maahan. Ohon. Niin se pitää nostaa tätä näin nyt tästä. We got to lift this up. Joo. Nosta, oota. Kato, se pitää olla... Pitää saa eteenpäin. Onko se pultti tuossa? Eikö pitää saa eteenpäin? Koneetta eteenpäin. Mikin työnnäpä jotenkin koneetta eteenpäin tai jotain.
Eikö sitä joku vois vaikka työntää sitä saatanan pulttia sille? Ei, ei se oo kohan. No niin ja tehtävä suoritettu. Niin ja sitten... Mm. 70 cc first start.